Tervetuloa seuraamaan meidän sähköautoreissua Eurooppaan. Nukumme henkilöautossa ja mukana kulkee sähkömaastopyörät. Edellisessä jaksossa nautimme Dolomiittien uskomattomista maisemista kohteena Lago di Braies, Cadini di Misurina, Trecine di Lavaredo sekä Cinque Torri. Sellaronda MTB. Dolomiittien legendaarinen maastopyöräreitti Sellavuoriston ympäri Italian alpeilla. Elämys ja kokemus vailla vertaa. Päivän hissilipun hinta on 62 €. Lähdin ajamaan reittiä myötäpäivään, hisseillä ylös ja eteenpäin ja laskien alas. Omaan reittiini kuului 10 hissimatkaa ja ajokilometrejä kertyi 67, hisseineen 85 kilometriä. Enkä enempää olisi ehtinyt hissien aukioloaikojen puitteissa. Sellaronda on aivan mieletön maastopyöräilykokemus ja reitti on erilainen vastapäivään, joten ajettavaa riittää. Sella-vuoriryhmän korkein huippu kohoaa yli 3,1 kilometrin korkeuteen ja talvella reitin voi myös lasketella. Reitillä tunnelma ja fiilikset olivat aivan katossa, hienoin maastopyöräilykokemukseni ja ehdottomasti reissun kohokohtia. Hisseistä ei ollut aiemmin juurikaan kokemusta, mutta täällä sitä sai. Välillä pyörä roikkui sivulla, välillä meni edeltä ja välillä tuli takana, tai sitten kulki hissin sisällä. Tähän jaksoon ei lopulta mahtunutkaan muuta kuin Sellarondan reitti. Se on niin kertakaikkisen hieno, että en vaan kyennyt typistämään sitä 5 minuuttiin. Toivottavasti nautit maisemista, jos maastopyöräily ei muuten kiinnosta. Hissimatkatkin olivat elämys ja sopivaa taukoa pyöräilystä. Someone takes it away. Up. Good. Oh, on the middle. That's it.
S2 vaikeustason traileillä olin välillä aivan matkustaja ja ne olivat pelottavia. Beck de Rogers-reitin jälkeen olin aivan puhki, hullun jyrkkää ja teknistäkin, en ole varmaan koskaan puristanut tankoa niin kovaa ja pitkään, mutta reitti tuli pääosin ajettua läpi. GoPro-videossa korkeuserot eivät välity kunnolla. Ei koskaan näytä yhtä hurjalta kuin todellisuudessa. Myös trailin jälkeen oli todella pelottavia ja jyrkkiä kohtia, joissa ei auttanut kuin toivoa parasta vauhdin kiihtyessä ja mitään mahdollisuutta pysähtymiseen ei ollut. Arabba Porta Vescovo hissimatka kesti yli vartin ja matkalla oli väliasema, jossa ei tarvinnut nousta pois hissin muuttaessa suuntaa noin 900 metrin nousun aikana. Näin noustiinkin lähes 2,5 kilometrin korkeuteen ja ylhäältä oli hienot maisemat Dolomiittien korkeimmalle huipulle sekä Sellavuoristoon, jota olin kiertämässä. Päätin pohtimisen jälkeen ajaa ylimääräisen S2-trailin alas ja tehdä saman hissimatkan uudelleen, mutta traili oli itselle paikoin turhan vaikea, hyvin jyrkkä ja mukavuusalueen ulkopuolella, joten en nauttinut niin paljon, mutta oli ainakin kokemus. Joitain kohtia ei vaan uskaltanut ajaa, ja hyvä kun taluttamalla selvisi alas. S1-reitit osoittautuivat itselle parhaiksi. Täällä S0-tason trailitkin on kivoja. Ei voi verrata Suomen ulkoiluväyliin, joilla sama luokitus. Eeppistä. Neulansilmä mutkia todella jyrkässä metsärinteessä ja talutukseksi meni taas. Hyvä kun polulla pysyin ja veikkaan, että tuo tiputus olisi sattunut aika pahasti. Ei kun takaisin ylös ja matka jatkuu. Passo Bordeaux'n solatielle vievä hissi heilui kivasti tuulessa. Hissistä bongasin trailin, joka houkutteli kovasti. Kyseessä oli Sellarondan vastapäivään vievät trailit, ja pitihän ne käydä ajamassa, kun se tässä kohtaa helposti onnistui.
Ja kyllä kannatti. Kivat ja vauhdikkaat reitit, jotka menivät laitumien läpi, olivat yhtä nautintoa. Sitten vaan samalla hissillä uudestaan eteenpäin ja syömään motoristien ja autoilijoiden suosimaan passopordoihin. No, you can go slow. How slower? Trail was closed. Lähellä Kanatseita hienolta näyttävän Infinity Trailin loppuosa oli valitettavasti remontissa ja loppupätkä kylään meni autoteitä. Campitello di Fassassa oli reitin suurin hissi, jonka lähtöä pitikin odotella tovi. Pyörät kasattiin hissin etuosaan ja nousua tuli kilometri. Paradis tarjoili päivän nautinnollisinta ja vauhdikkainta treiliä, jota myös minä uskalsin ajaa ihan reippaasti. Reitti pitikin ajaa vielä toiseen kertaan. Pyörä meni edeltä hissillä ja se piti itse ottaa ylhäällä talteen.
Ajattelin kokeilla Jump Line Trailia, kun vaihtoehtoinen linjaus oli nimeltään Family Line, mutta viimeistään varoitustaulujen kohdalla otin järjen käteen. Family Line oli hauska ja vauhdikas ja siinäkin sain pyörät ilmaan ihan riittävästi. Danter GPS hissillä muutettiin taas suuntaa väliasemalla ja alun treili oli kiva, mutta muutoin alkoi jo väsymys painaa ja jäljellä oli enää loppulasku kohti Korvaraa ja koko päiväreissun päätöstä. Olihan kerta kaikkiaan aivan huikea päivä ja unelmien täyttymys. Huikean reissun jälkeen sain käyttää kiipeilyhallin suihkutiloja ilmaiseksi, olimmehan jo jäätelöbaarin kanta-asiakkaita ja olimme myös aiemmin käyneet boulderoimassa. Matka jatkui vielä samana päivänä kohti Kanatseita, autoparkkiin, syömään ja sitten aina valmiiksi pedattuun sänkyyn nukkumaan, helppoa. Yöllä tosin oli kova ukkosmyrsky, Foreka varoitteli vaarallisista ukkosista Etelä-Euroopassa ja oli mainintoja supersoluista, syöksyvirtauksista sekä 5-10 senttimetrin rakeista. Kun rintama iski, auto heilui ja kävyt kolisivat katolle, pientä jännitystä oli ilmassa. Onneksi rakeita ei sentään tullut. Seuraavassa jaksossa huikea Seseda, pyöräillään Gardalla ja tutkitaan Naton hylättyä viestintäasemaa.